Joo, antaa mennä. Hauskaa vappua. Hei, kiitos samoin. Nähdään vappukaarassa. Ehkä. Kyllä. Ja nyt myöskin meidän kuskilla merkkiä, että työkoordinaattoja myös tuottaa Putkikatteessa on hyvinkin olennaista on mukaan lastepaida. Jokainen, joka tulee mukana tuonne koskeen mennessä. Aina ainutlaatuiset ja unikit ja täysin erilaiset lastepaidat. Tänä vuonna Tampereen Energia on todellakin mukana tässä lastepaidassa. Ja paitaa koristaa I'm just a chill day, jossa on tämmönen chilli toivahahmo englainen lastekodissa. Täällä on näitä veneitä, niin ainakin sieltä voi katsoa. Mä en tiedä. Ei varmaan hirveän moni. Se oli
korkeakoulussa. Minkälaista listaa? Ai jaa, no sitten mä en tiedä. Ai sä menit sinne. Joo, joo. Ei kun mä katsoin saa nimen. Ei pidä mitään. Ei ne ruokaa. Otetaan kuvat niistä. Millä se nyt edes kuvattiin? Menkää te syömään. Mistä me mennään tästä? Vaan nyt sinnittelettäni me vaan et ne jaksa Bye bye. Bye bye. Minä olen Florida. Alkaa Teemun passikierros. Leima. Eiku merkki kierros. No nyt on ainakin sillä hyvä, että Mulle oli ainakin lämmin.
Emillä kävi silloin, kun se meni autoon nukkumaan ja sitten se kävi sen. Thank you.
Jos se nyt lähti, oli oikein. Nää niinku mintua siellä. Look, you're studying that. There's no one that was sitting in a place where we're supposed to be. Joo, ja täytyy katsoa.
Miettii vähän tämmöisellä paikalla. On meni, hyvä, Hyvä, kiitoksia. kiitos.
Ai niin. Mun veli lähetetään eri tilille rahaa. Joo, on se automaattinen saman päivän. Vähän toisen Revolut kautta. Sitten saa Suomen tilille. No on se. Onko, eikö aika siis ulhota? Niin. Se on sen takia, että ei saa tehdä semmoinen automaattinen. Hän meni kaikki rahat. Ja mä sanoin, että kyllä meidän Portugal matka meidän pitää maksaa. Se on ihan kyllä meidän pitää tehdä. Se matka meidän vähemmän pitää maksaa. Mä kävelen suoraan. Mä kävelen suoraan.